Terve. Anteeksi, että en ole aikaisemmin ehtinyt vastata teidän kysymyksiin, mutta mä yritän nyt vastata. Mulla on tässä kysymyspuhelin ja Sergei kysyy, että on kysymys ilmapiiristä. Joka vuosi on taloyhtiön kokous, mutta Sergei kertoo, että hän ei ole vielä uskaltanut mennä sinne, koska kielitaito ei riitä. Ja minkä tyyppistä keskustelua siellä normaalisti on ja sitten mitä voisi ehdottaa siellä. Ja voiko ehdottaa esimerkiksi talon värin muutoksia. Joo, siis siellä yleensä sulle tulee kotiin sellainen asialista, jossa käsitellään ne asiat, että siellä on tavallisesti aina budjetti, jos siellä taloyhtiössä on jotakin, esimerkiksi pihatalkoot, siivotaan talkoota, laitetaanko sieltä taloyhtiön rahoista jotakin. Ja sitten jos on jotain remonttia tulossa, niin sitten siellä sovitaan siitä, että miten se maksetaan ja mistä kilpailutetaan firmat. Eli se on ihan sellainen, tavallisesti se on osakeyhtiö, mutta se voi olla jotakin muutakin. Esimerkiksi mulla on osakeyhtiö. Ja se riippuu vähän taloyhtiöstä, minkälaisia asioita sinne tuodaan, mutta ihan varmasti kannattaa sinne mennä ja sitten puolin toisin siellä harjoitellaan. Heidän täytyy osata selittää asiat sillä tavalla, että sellainen henkilö, jonka äidinkieli ei ole suomi, ymmärtää, ja sitten taas sä voit kysyä. Ja mä ajattelen, että kyllä sun kielitaito siihen riittää. Mulla on varmaan jotakin kuvia, mä voisin laittaa, mihinkähän mä voisin laittaa, ainakin Facebookin ryhmään voisin ehkä laittaa jonkun mallin siitä, mutta mä luulen, että sulle on myös tullut kotiin se asialista, niin siitä sä voit jo vähän päätellä, että minkä tyyppisiä asioita siellä on. Ja kannattaa ainakin mennä katsomaan, että minkälainen, kun sä kysyit, että millainen ilmapiiri siellä on, niin se riippuu ihmisistä. Siellä voi olla sellaisia ihmisiä, joiden kanssa on helppo keskustella, ja sitten siellä voi olla sellaisia ihmisiä, jotka valittaa tosi paljon. Pyörät on väärässä paikassa ja talon kellari ei ole siisti ja saunavuorot on huonosti ja muuta. Että se riippuu ihan siitä, että minkälaisia ihmisiä siellä on. Tämä on hyvä keskustelun aihe myös. Mä pistän mun muistilistaan, niin voidaan ottaa myöhemmin oppitunti taloyhtiön kokouksesta. Sitten täällä on FS. On sanonut vain, että moi, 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 myös sulle. Ja sitten täällä on Jenepe Hatku on laittanut viestin, että on koulun puhumisen testi. Ja haluaisin puhumisen testin linkin YouTubessa. Nyt mun tarvis vähän enemmän tietää, että minkä koulun puhumisen testi, mikä taso se on, onko se ammattikoulu, ammattikorkeakoulu, yliopisto, onko se moduulikurssi kotoutumiskoulutuksessa, onko se Valma. Kerro vähän lisää. Ja toinen asia on se, että tavallisesti ne testit on tietenkin sellaisia ainutlaatuisia, aina yksi kerta on se sama testi, mutta jotakin esimerkkitestejä mä voin linkittää sulle, jos se auttaa sua, mutta varmasti se sama testi ei tule siellä sitten siellä koulussa. Mutta jos sä kerrot vähän lisätietoja, niin voi ehkä sitten linkittää jotakin. Samiro on laittanut kiitokset ja kiitos Samiro takaisin. Siellä ei ollut kysymystä. Sitten täällä on Umu. On laittanut viestiä, kun Uba onkin täällä viestissä, että sä haluaisit olla oppilas Gimaran ryhmissä ja haluaisit oppia suomea, vai haluatko olla jossakin live-ryhmässä? Jos sä haluat olla Gimaran oppilas, niin katso sun YouTubesta, siellä on suomeksi lukee yhteisö, englanniksi lukee community.
kun sä klikkaat siitä, niin me lähetetään sinne community tai sitten yhteisövälilehdelle aina kutsu oppitunnille ja tervetuloa mukaan. Sinne saa tulla ihan vapaasti ja ei tarvi ilmoittautua. Mutta jos haluat mennä live-ryhmään johonkin toiseen kouluun, niin sitten mä tarvitsen tiedon, että missä kaupungissa sä asut. Sitten täällä on Hositei on sanonut, että haluan opiskella suomen kieltä. Vähän sama juttu kuin tuossa toisessa viestissä. Nyt haluatko sä opiskella sun kotikaupungissa? Mikä taso? Haluatko sä oppia internetissä vai haluatko sä oppia live-ryhmässä? Ehkä tääkin on ihan hyvä, vois joku kerta pitää oppitunnin siitä, jossa kertoo, missä kaikissa paikoissa voi oppia suomea. Mutta jos sä haluat oppia kimarassa suomea, niin sama vastaus kuin tuossa aikaisemmassa viestissä, että mene sinne community-välilehdelle ja katso sieltä, milloin on seuraava tunti. Nyt voin kertoa ensi viikosta sen verran, että ensi viikolla on special-ryhmän tunnit. Mä laitan sinne erikseen, vain special-ryhmä näkee. Ne on torstaina. Ja sitten Xenialla on beginner 1 tunti lauantaina 2:00. Eli jos olet ihan aloittelija suomen kielessä, et puhu vielä suomea paljon yhtään, ehkä 2 sanaa osaat sanoa hei ja päivää, niin sitten lauantaina 2:00 Xenian tunti on sulle sopiva. Ja linkki tulee YouTube Community -välilehdelle. Nyt ensi viikolla meillä alkaa teema arkielämä, daily life, arkielämä. Ja jos sulla on arkielämästä, esimerkiksi käyt kaupassa, käyt kampaajalla, autokorjaamossa, jos menet vaatekauppaan, joku paikka, missä sä ehkä ostat jotakin ja maksat ja saat rahaa takaisin, semmoinen arkielämä, mitä sä teet aamulla, mitä teet päivällä, mitä teet illalla, rutiinit, kello, aikataulu, kalenterit. Tällaiset asiat kuuluvat teemaan arkielämä. Jos sulla on arkielämästä kysymyksiä, niin lähetä Gimaran kysymys puhelimeen sun kysymykset. Puhelin on tässä. Ja mä haen sulle vielä tämän puhelinnumeron, mutta samalla, nyt se alkoikin päivittää, en mä saa, mutta mä laitan tähän videon alle, niin emme vastaa tähän puhelimeen, emme vastaa viesteihin, vaan me vastataan videossa. Me vastataan videossa sun kysymyksiin ja vain kysymykset. Lähetä kysymys, me vastataan sulle videolla. No nyt se tuli sieltä, mä haen vielä tämän numeron. Se on 0408211159. Kimaran kysymys puhelin. Voit lähettää viestejä. Oikein hyvää syksyistä viikkoa. Mä näytän sulle, täällä alkaa olla tällaisia punaisia ja oransseja vaahteran lehtiä. Ja tuossa mun takana on pensas, on punaiset lehdet. Syksyn arkirutiinit alkaa. Kiitos sulle ja oikein mukavaa viikkoa. Moi moi!